sinulla oli sattunut sama virsivalinta kuin minulla. Virsi 600, hyvyyden voiman. Kerropa, miksi sinä olit valinnut tämän virren? No sillä oikeastaan aika pitkä tausta. Se on mun isän lempivirsi. Ja mulle se lähti matkaan siitä, että kun mä pelkään lentämistä aivan hirveästi. Ja aina kun lentokone lähtee kiihdyttämään nousua varten, niin minulla on kädet ristissä ja mä laulan sitä virttä mun mielessäni. Se on kulkenut sitten nämä 10 vuodet mukana. No sulla oli sama virsi, niin minkälainen tausta sulla on tähän virteen? No mulle se on oikeastaan tullut ihan viime vuosien aikana tärkeäksi, että suuren surun ja monien huolten keskellä mä oon kans mielessä hyräillyt tätä. Mä en oo niinkään kuunnellut enkä laulanut, mutta varsinkin tuossa toista ja kolmatta säkeistöä. Ja tuossa kolmannessa säkeistössä menee tuo sanat sillä, että suo Herra toivon kynttilöitä toistaa. Niin se on jotenkin semmoinen, että mä oon paljon mielessä hyräillyt tää virttä. Ja se on vähän niin kuin semmoinen rukouskin ollut mulla. Joo, se on kyllä todellinen rukous se virsi, niin kuin alusta loppuun kaikissa elämäntilanteissa. Niin on. Kantaa matkassa, niin ilossa kuin surussa. Niinpä.